Bye bye. Ah. Jonas, äijä itelle. Mene, mene Jonas, mene, mene! Jonas, puhu! Hyvä. Se teippu. Rikullaran. Ei. Puhe Akille, puhe Akille! Rotulle. Hei, tosi päin, tosi päin! Punainen hereillä heti. Onni pelaa helppo tuosta Joonaksen kanssa. Iske! Nyt iske! Mene vaan Topi loppuun asti! Meidän pallo pitää olla! Alle nyt! Onni. Hyvä Aki, nyt levää oma paikka. Rauli! Ui, voispa mennä. Kaukana oli jo. Joonas! Oho. Se on sun mies täällä tämä kolmikakkonen, hei! Rauha saa! Miten se yritti ulkoterällä? Nyt on. Raki. Siellä on Jari. Thank you.
oikein. Joonas vähän. Joonas, nyt pitäis tulla alaspäin. Joonas! Hyvä! Ei liian kova. Näki heti. Hyvä oli, hyvä oli! Joonas, Joonas! Onni pää pyörii! Hyvä. Nyt puota. Joonas! Pelaa loppuun asti. Vielä vielä Joonas, jaksaa jaksaa! Ei mene Aki! Kylkeen kiinni! Saki, saki, hyvä! Juuri näin! Väärä heitto. Vielä hyvä onni. Varo, varo, tulee kaksi! Uit! Hei tuomari! Hyvä tuomari! Hyvä! Iske Joonas! Hyvä Joonas! Apuja! Onni, puustina, oot apuna! Ei oo Juholla ollut töitä. Niin. Ei niin, mä en muistanutkaan. Se on nyt psykologinen. Etu on, etu on, etu, alapuoli, alapuoli, alapuoli. Mistä jo? Rauha, käytä Juho, käytä Juho! Rauha Juho! Hyvä! Käsi! Joonas lähtee, Joonas. Hei, Aki! Hyvä etu, rauha Juho! Varo, varo! Tino eka tatsi! Molemmat menee molemmat! Loistavaa! Oliko? Hei! Punainen ylös nyt sieltä! Mihin mulla nyt hävisi? Pitkä vaan! Ei mitään! Pallo välissä! Avuksi! Hyvä. Mikä tulee? Hei! Oli.
loistavasti. Ei mene ku. Maali! Vähän on intua silläkin, ehkä vähän liikaa. Hei hei! Mitä ihmettä? Saapasi pois! Joonas, katoppa hei. Nyt ylöspäin Joonas, ylöspäin. Topio, topio, topio! Vaihepa laita! Syöttö aikonaan! Miten näin? Kiinni! No sinä juosta itestä. No ei ollut lähelläkään. Ja tässä on ollut kuin pari toloppa. Hyvä Juho! Tähän on kikkaali. Toinen! Hyvä. Vielä pelillä peliä! No. Punainen alaspäin, Joonas! Juoste, juoste! Puoli minuuttia enää. Pitää varilla maali. Hyvä Samppa! Hyvä jo.